Moikka moi, tervetuloa seuraamaan Korelin uutta videota Apex Exodus-pelistä. Tähän siis jäin viimeksi. Ja tästä sitten jatketaan. Jos et vaan muistele miten tää tehtiin. Tästä. Hei, missä se help oliko? No niin, tässä se helppo oli. Täytyy varmaan. Joo, uutta kehiin vaan. Juoksi. Tänne vaan. Jos vielä sais lisää niitä. Juoksi. Vielä yksi ainakin. Tai kaksi. No, hyvin toimittu. Sitten vielä yksi. Ei kun siis vittu. Noin. No, tänne sieltä vaan. Tuota noin. Jep, tännehän päästiin sitten. Mikäs se oli se nappula? Mä en muista. No niin, sitten päästiin eteenpäin. Soitetaan. Noin, se oli siinä sitten. Jos tallentaa, quicksaletta tähän, kun ei mitään kiirettä. Pitää tosta ovesta ilmeisesti mennä sitten. Jos siitä pääsisi turvallisesti. Tuota noin. Jos tohon tiputtaa itseänsä, niin silentää tänne, niin sit varmaan pakko hypätä sitten. Tai jotain vastaavaa. Noin. Nyt varovasti. Selvittiinhän siitä. Nyt ollaan uudessa paikassa sitten. Täällä on Volunteers in this block. 8. Right. Vaikea sanotaan hei tällä. Eikö lähdet? No niin, tänne sieltä. Oho, mä jäin roikkumaan tähän huomenna ollenkaan. Noin. Teidät on pelastettu. Täällä paikassa ei kai muuta näytä olevan sitten. Ei, mennään sitten oveen. Jos ei vaan pelastettavaa ole, niin sitten ei tarve miettiä enempää. No niin. Bonneverks, Slick Barracks, Feiko, Execute, Office, Soul Storm, Brevery. En minä jaksa katsoa tuota. Mikähän tuolla tonne hiakkakasan näköinen näyttää olevan? Mä viitti tässä mitään nappeja alkaa painelemaan, kun... Tai no ei noin mitään nappuloita kyllä on, mutta... Oliks tää nyt se pieru juttu? Mistä sitä teki? Joo, se oli tästä. Ehkä mä otan uuden tästä valmiiksi. Ja matka jatkuu näin. Sitten tänne ja... Nää ainakin pitää räjäyttää. Impressive.
Mikäs täällä se on? Ja toi kannattaa ehkä räjäyttää kans, kun siitä tullaan alas. No, sitten se räjäytetään. Tuolla alhaallakin näyttää, jos voi jotain. Mä menen sinne kohta. Kuhan tästä ehdin. Siinä välissä mä voisin käydä tuon yhä. Jaa. En tiedä mitä täällä on, mutta menen katsomaan ensiksi tuonne alas. Tallaan tähän, koska tässä on hyvä paikka. Tehdään näin. Soulstorm Brewery Executive Office. Eli varmaan pitäisi mennä tuonne ylös ensiksi. Tai en ole varma, mutta... Mä menen tuonne ylös ensin. Ylös ensimmäisenä. Kunhan tuollakin joku salari. No, en mä tiedä. Tästä vaan sit näin. Onks täällä mitään? Slip Barracks. Buneverks. Musta tuntuu, että tästä pelistä ne jäi nyt jotain tekemättä, kun mä en lataa sitä tallennuksen silloin sit netistä, mut ei sillä nyt sit mitään voi. Oikeastaan. Tai en mä tiedä sitten, onko tää nyt tutun näköinen paikka. No ehkä, ei tää ehkä oo se, mutta... Ei, tää on nyt tutun näköinen paikka oikeesti. No niin, tää on tää, mä oon ollut täällä joskus. Tai ainakin käynyt. No mä käydään tuolla, katsotaan, tällä on tohon kohtaan. Tuolla on joku liha. Riippumassa. Tää on oikeastaan aika hankala juttu. Tää tuolla lihalla tehdään. Holy shit! Ei tonne pääse. Sieltä saa kiveen. No well. No ei tosta ainakaan ehdi mitenkään, ei tohon kuulu. En mä tiedä, tos on toi. Työnnän käteeni tohon nyt, katsotaan mitä sanoo. Anglaskrifotla, visit Boneverks, where the magic begins. Joo. Joo. Mitäs mä hakisin sen PR-jutun täältä? Jos se täällä oli. Olisiko siitä jotain haittaa? Jos sitä niinku vois käyttää meidän hyväksensä tuolla paikassa. Näyttävästi näitä on rajoitettu määrä, joten... Tai eipä sillä merkitystä, kun mä saan tuon tapettua tuon ukon tuolta vaan, niin se riittää mulle, kun... No farts. It's an adventure. Täälläkin on tämmönen. Ei täälläkään voi pierasta. Ei täälläkään voi pierasta. What the fuck? Ei jumala, tää on tehty tyhmästi. Tällä on laittu noita joka puolelle, ettei vois pierasta. Jumalauta. Kaikkeen ei keksii oikeesti. Tää on ainoa paikka, mihin vois laittaa, mutta... Onks se ihan tosissaan?
No hyvä on sitten. Noita nyt ei voi mitenkään. No. Sitten lähdetään nopeasti. En tiedä pystyykö tätä. Oliko sitä tarkoitus tehdä näin jotenkin, mutta. No, käy se noinkin. Aika jännästi tehty, mä en edes yhtään tiedä oikeesti pitikö toi tollaan tehdä, mutta oli jotenkin se nyt piti tappaa, kun en mä vittin ottaa sitä riskiä, että se tappaa, mutta sitten kun mä tuun tuolta ovesta taas pois, jos mä tuun tuolta vielä pois, mä en tiedä, mihin siellä joutuu sitten, että varmaan joku muukin sinne on mennyt, niin kai sieltä pois pääsee sitten. Mielenkiintoinen paikka. Ilmeisesti sieltä pääsee pois. Moro, koiria! Häkissä. Where the magic begins? No, no. Nyt vähän jännittää tässä. Nyt mietit, että miten mä tästä vivusta väännän, jos noin tuolla alhaalla. Mä en pääse tästä mihinkä. Tää taas nää on tehnyt. Niin, että tota, tonne ei voi päästä tosta niinkö tolleen vaikka joo. Just saying. Eikö tuolla on toi kivi joo vittu. Tää varmaan tarvitaan johonkin tää kive. Tai näitä kiviä voi sanoa ja mennä. No. Koirilla on koirien aivot. Nyt tässä sinne varmaan heitä sitä kiveä. Tuu välykääkiä. Jumalauta. Saanko ne uudestaan vielä? Saa. Onks tää kivi? Joo, tota se meni, ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan, kun jäin vähän hidastelemaan siihen, mutta ainakin tajusin idean. Ja se on se tärkeä juttu sitten, että joo. No niin, otas se kivi sitten koko päivän aika edes samaan kohtaan. Edes samaan kohtaan pitäisi päästä pidemmälläkin tässä pelissä, olisi kiva päästä joskus loppuunkin. Ja no, mä oon aika lähellä todennäköisesti loppua, niin anyway. Ei, mitä vittua sä teet? Sä nyt siihen menee. Oi jumaa, enkä mä tallentanut, kun piti tallentaa tähän. No, enkä mä sit tallentanut. Nyt mä tallennan. Noin. Ja uudestaan. Vielä tähän. No se menee itsestään kiinni. Tossa on joku luukku. Siitä pääsee varmaan takas tonne, joten mä en mene sinne. Ei todennäköisesti pysty ampumaan tänne, mutta. Tallensiko mä nyt vähän pahaan kohtaan? Ei ne onneksi ihan. Tallennan tänne. Joo, elikkäs ne näkee tosiaankin tohon. Tänne ne todennäköisesti ei näe. Ei ainakaan pitäis nähdä. Ei toi koira pitäis saada tohon. Welcome to Fort Terminal. Täällä ei näytä olevan paluuta. Mä ihan pakko tallentaa tähän sitten. Moro!
Mitäköhän mä nyt tässä sitten teen? Juuri näin. Ei ole ihan helppo homma tämä kyllä. Kääk! Pääsisiköhän... Ei tuote, ei pääse takas enää, niin mun on pakko mennä tänne. Mä luulen, että siinä on pakko vielä mennä kerran tonne paikkaan, missä mä olin, koska ei tässä ole muuten mitään järkeä, että mä pääsen takaisin. Täytyy niinku mun päästä ne kaikki paikat käymään kuitenkin. Joo, ei sen nousu siitä voi perhän. Mihin suuntaan niitten kannattais katsoa silloin, kun mä menisin ylös? Pysyn näitä merkitystä kauheasti olevan. Ehkä. Kyllä tulee hemmetin nopeeta. Sitten pitäis pysähtyä tohon, just tohon, missä on nuo laatikot. Vähän huonoon kohtaan on tallentanut. Fuck. Joo, nyt meni ihan hyvään kohtaan. Noin, tämä kohtaakin lähden. Tässä pitää varmaan mennä kyykkyyn samalla kun juoksee tästä. Juuri näin. Tai kannattaa mennä kyykkyyn. Fuck! Ei, jumalikai. Mä haluan kuolla jokaisessa kohdassa. No, ehkä mä nyt tällä kertaa kuolen tässäkin. Kaikkia pitää kokeilla. Ja mihin mä mahdollin tallentaa? Toivottavasti tallensin tohon. Kyllä vaan. Hiipiminen ei välttämättä taida auttaa tässä. Mitenhän tästä mahtaa päästä? No. Olis se pitänyt arvata. Teitä pitäis hakea lisää kiviä vai? Tai voi hakea. Jos toi nyt on kivi. Näitä nää kaikki kivet pois. En mä tiedä. Saisi enemmän kiviä. 9 kiveä nyt mä olisin. Joo! Täällä on koiria vai? Koska näitä kiviä tarvitaan, niin kai täällä sitten koiriakin on. Hehehe, vähän isompi. Oh my god. Joo. Tuota noin! No. Eli pitäis mennä ylös vai alas? Nyt mun täytyy heittää tuo kivi jonnekin. Ei tänne pitänyt mennä, oh my fucking god! Sit se kutsui kaverit. Tai minä ne itse. Oma vikahan se oli tietysti. Perkele, minä en tiedä, että tonne piti mennä, saatana. Tai ei saa, olis saanut mennä. Nyt vähän pelottaa. Lähdetäs tästä näin. Noo, jättäkää se kivi kiinni. Holy fuck! Tossa on tommonen, mihin voi kavereita viedä, mutta sitten on hauska juttu, että eihän tuohon voi kavereita viedä mitenkään, ton päällä. Ei kyllä todellakaan. Mites mä epäonnistuin siitä tänään? Oh fuck, se on umpikuja! Näkäs kun mä mietin, että tuolla on vipu tuo toisella puolella. Miten mä sinne pääsen? Onkohan toi sittenkin semmonen? Tää on oikeesti tosi jännä. Mä en nyt oikein tajunnut tää vielä, koska tossa on toi vipu. Toisaalta saattaa olla, että mun pitää tonne ylös mennä ensiksi, siinä on sekin juttu. No se täytyy selvittää. Ei jumalauta! Täältä asti. No, ei tää nyt niin kahden pahaa loppuun. Ei sinne saatana! No voi jumalauta, en kuitenkin.
Hei, kaverit, oh my god. Nyt pitää mennä tästä. Moi! Mä tuon saatanan pieni kohde. Moro, moro. Tämä tähän, noin. Jäät saa sisään kiviä, jos oli. Jos olisi loppunut. Mutta ei ole, ja. Tuolla on kaveri piilossa. On kaveri piilossa, mutta... Ja kavereita, mutta en pääse nyt tällä hetkellä, joten... Mihin tää menee? Tää menee vaan ylös. Näin mä. Otan selvää, mitä tossa tapahtuu. Se mennyt tästä tarkistamaan se, että mikä siitä olisi. Jep, siitä olisi toi. Näin mä. Nyt mä en tiedä, mitä tosta tapahtuu sitten tosta vivusta. Ei siihen pitänyt mennä. En tiedä, mitä siitä vivusta tapahtuu, mutta mä luulen, että siihen pitää nyt ensimmäisenä mennä. Mä vähän luulisin. Kun tää menee aina tähän. Sitten mä teen tämmösen jutun ja... Ottakaa kiinni, saatana! No, saa niitä enemmänkin käyttää, jos haluaa. Ei missään lue, että yhtä pitäis vaan käyttää. Nyt on joku ovi avattu. Ja, onko se tämä? Kyllä, se on tämä. Tässä on vaan hauskaa, että... Sitä kävikin noin. Vittu. Tuota noin. Oh, vissi, tuli kuolema lähellä. Verta lentää, kun ne pudaskelee noita kiviä. Oh my god. Eli, tehdä sitä. Kyllä vain. Mutta toisaalta... Tuota noin... En tästä pääse kuitenkaan minnekin. Miksi tää piti avata edes? Mä käskin tänne. Eikö tosta menee hissi alas? Joo, näin mä. Aika ala kävelemään sitten, kun päästään perille. Tää hissi menee alas. Toivottavasti te hyppäätte sitten ensimmäisellä yrittämällä sinne. Ette te hyppää sinne alas. Luojalle, kiitos. Okei, täältä on pelastettu kaikki ilmeisesti. Mitä? Se väittää, että täällä olisi vielä jossain joku. Toisaalta mä en tiedä, onks toi se yksi mikä tuossa koko... Ei, miten... Miten täällä voi olla? Missä piilossa se täällä sitten on? Ei täällä mitään paikkoja. Tää on kyllä niin outoja oikeesti. Mä en käsitä. Täällä ei ole missään mitään paikkaa, mihin... Ois niinku piiloutua oikeestaan, et...
ei tällainen ainakaan niinku ihan helposti ketään voisi pelastaa, kun... Täältä ei pääse mistään. Tota kaveria ei voi niinku... Se pitäisi olla täällä ylhäällä jossain sitten, kun sitä kaveria ei voi niinku... Tai tavallaan pitäisi, pitäisi. Mutta voi enää nää toi. Toi tuolla. Ei kai tässä nyt mitään. Ei tässä voi nyt mitään muuta tehdä, kun mä menen tuon alhaalta vielä tutkimaan nopeasti ton paikan, mut... Mä uskon, että täällä nyt on mitään, vaikka toi sanoi, että yksi. Mä haluaisin tappaa sitä viimistä. Tuskin toi laskee mua itseänsä kuitenkaan. Mua itseään. No joo, tuolta nyt ei ainakaan ketään voi pelastaa. Mä oon jotain mieltä. Ei siinä ketään ole. Eikä tää oikeesti laske itseään. Tarkistetaan ne varmuuden vuoksi tää vielä, kun... Tuolla ei. Tietysti saattaa olla, että mä oon matkalla... Tietysti saattaa olla, mä oon tuossa matkalla jättänyt jonnekin jonkun yhden piilon, mutta... Pidän sitä hyvin epätodennäköisenä vaihtoehtona. Koska mun mielestäni olen kaikki pelastanut tähän mennessä ja... Siis kaikki ne paitsi noin 10. Niitä varmaan tulee 11 sitten, kun... Mä en noita tauluja koskaan oikein ymmärtänyt, miten ne menee. Ja täältä tuskin oikeesti niinku ketään pitäis pelastaa. Että mä en mennä takas nyt sinne. Olisin mä voinut tehdä tosta kuiksaavista vaan mennä. Oisin tappaa itse, niin mä pääsen nopeammin sinne. Hyvä idea. Oikeasti niinku usko. Mä jatkan eteenpäin, jos joku kuolee, niin sitten kuolee, koska en mä ala etsimään tosta yhteen, ellei tää sitten... Ellei sitten oo minä. No, exit. No sanotaan näin, että en mä ois päässyt takas muutenkaan, että ihan sama. Mä oon vieläkin Bunetcherki, Verkitsissä silloin, tällä hetkellä vai? Onks mulla kiviä jäljellä? Ei, ne lähti pois. Well. Welcome to... Bunetcherki. Bunetcherki. Alright. Tämäpä onkin mielenkiintoista. Tää on helppo homma varmaan, mutta siis tästä pitäis mennä. Ei noin. Dynamite, mitä tässä laatikoissa on? Räjähtää. Mitä se luki? Se luki joku teksti, mitä se luki? Smuggling bones in your pants is grounds for immediate termination. Well.
puolestaan. Ei. Nyt kysymys kuuluu. Okei. Okay. Jännä. Mitäs tästä sit pitäis mennä, se lähtee tuon kuule? Ilmeisesti ei mitenkään. Poro, oot sä nähny mitään? Onks se sokea? Hei, sissikin tulee ylös. Ihan itsestä. Jee. Mitäs täällä on? Televisio ja kaikki. Asia on harvinaisen selvä. Jatketaan matkaa. Täällä on yksi. Kuuluuko tää sitten tuohon paikkaan, missä mä olin? Täällä on niin paljon vipuja, että nyt mietit, että mitä helvettä. Tosta vene... What the fuck are you doing? Hetkone. Älä sano nyt, mun pitää mennä tuossa pimeässä. Ilmeisesti. Ne tappaa se mun kaverini ennen kuin mä ehdin. Eikö tosta auki ne luukku? Eikö mitään helvettiä? What the fuck? Mun pitää... Ai se oli rotko! Jaa, kappas vaan. Noin sähköjuttuja, vai mitä noin jo? Jaa, niin... Mä tiedän jo, mitä mun pitää tehdä todennäköisesti. Mä en tiedä, mitä mun pitää tehdä. Ilmeisesti mun pitää laittaa hälytys ja mennä tonne nyt. Tuo koira ei kuule mitään. Tämä on saatanan matoja. Se siitä sit. I am done! Tää ainakin olisi pitänyt. All right, eli tota... Pari sitä tohon hissiin roikkumaan? Ei. Vai. Jaa, hälytys loppu. Tän pitäis noin kiveet jotenkin ottaa tosta nytte. No on ottanut kyyden kiven. Miks hemmetissä tossa on tommonen? Joo, siinä oli reikä. Mä ajattelinkin, että eikö nyt toi ihan turhaan tossa oo tommonen juttu. Thank you.
Olis varmaan pitänyt tallentaa aiempi. Oh well. Eiköhän tää kuitenkin näinkin mene. Bro. Miks mun piti pääntää tosta vivusta, jos tuli hälytys näin helposti? Vai bukaski tää peli jotenkin? Uudestaan tää kohta. Tää on aika tarkka homma sinänsä. Hakkaa mun kaveriani saatana. Ei niin saa tehdä. Mehän paikka tää. Tästä hissi menee alas. Näin. Tehtiin kuolemaan se kaveri tätä menoa. Tai sitten ei. Mitä helvettiä. Mä et ihmetyttää tää oikeesti hei. Tosta aukes toi. Mä olis voinut pyytää tuon kaveriten alas vaan olemaan ja hinnaamaan mun kanssa. Nyt ainakin mä voisin, koska tota... Opettakaa se juokseminen, että mun pitäis saada tuon kaveri tänne alas. Mun pitää miettiä mitä mä teen. Seuraavaksi, kun te saa hypätä. Äkkiä. Niitä ei saa valtaansa vai? No ei saa saatana. Tuossahan on kuvaakin mitä se tekee. Ahaa, taisin tajuta. Alright. Näinhän se olisi pitänyt mennä. Täälläkin on kai jossain yksi kaveri taas, mutta enpä tiedä missä sitten, jos tää oikeesti joku on. Hei taas... Mitä hymmettiä? Tuolla nyt ei ainakaan ketään. Onks täällä jotain? Nää on näitä ihmesalareita, saatana! Oikeesti. Kuka nää keksii? Tässä on yksi pikkuruinen ongelma. Jaa, eikö mä ymmärsin ihan väärin. Joo, okei. Laitetaan uudestaan. Missä asennossa ton pitäis olla? Ilmeisesti siitä olisi ehtinyt ihan hiipiinkin menemään. No well. Kusinpa itse tämän homman. Tai en mä tiedä. Oikeastaan, että...
Okei, tää on tämmönen siis, joo, tää onkin vähän... Tää on vähän monimutkaisempi, tai ei tän... Tääkin on aika helppo loppujen lopuksi, mutta... No, tää on vähän tämmönen jännempi. Ei niinku voi oikein tehdä... Saa rauhassa olla ollenkaan. Odotas nyt. Odottakaa sen hetki. Odottakaa sen ihan pikku hetki, mitä helvettiä tapahtuu. No ei noin, ei juuri noin. Ei mikään kauhean yksinkertainen kuitenkaan. Fuck! Hmm. Nyt käy ihan helppo, mutta ei hankala loppu ollut. Tää on heillä. Mihin tässä olisi pitänyt oikeastaan niin mennä? Mä en uskalla tallentaa tähän, perkele soikoo. Vittu. Mä en tiedä mihin tässä pitää mennä. Mihin se pitää... Jaa, se on tämmönen. Se on tehty tommonen rauhallinen välipaikka tuo ilmeisesti. Se on aika yksinkertainen loppujen lopuksi. Sen... kummallisempi ole. Tästä pitäis vaan jotenkin päästä. Ilmeisesti siitä ei ainakaan juoksemalla kannata, hiipimällä kannata mennä, eli saatana ajoittuminen. Mä tallennan tonne seuraavan kerran. Ettei mulla mene ikuisuutta tämmöisessä. Tai mä oon aika monta kertaa feilannut, mutta tää nyt on vähän tänne haastavampi. Eikä se tappunut mun kaveri, jos se tappui, niin mä tapaan itteni heti. No se mun kaverit pitää tonne saada. Se pitää tonne ne mun kaverit saada. Tai en mä tiedä oikeastaan. Tää mun pitää niille tehdä. Ei helvetti. Voi voi. Mä meni alkuun. The fuck dude. Mitenköhän hemmetissä tässä luulaan, että mä niinku pelastan noin. Jaa, katos vaan. Mä aloin vähän ihmetteliä tässä, että mitä helvettiä. Kun eihän tässä niinku... Ottakas nyt. Mä taisin kustetta. Vittu. I wanna die.
väärä sun tapaa nyt mut saatana kun meni pilalle. Mietti soiko? Ei tän noin pitänyt mennä. Hieno kun tallentaa tähän huonoon kohtaan. Miks tää ottaa tuon ylemmän? Tai en oikeestaan mä ymmärrä miksi ottaa sen. Tai ei voi tappaa. Tarviikohan sitä edes? Todennäköisesti ei tarvitse tappaa sitä sitten. No ei sitä pysty ainakaan tappamaan tästä tälleen niinku. Voi vittu! Tai ei pystynyt tappamaan, joten... Älä näe tänne. Okei, se näkee tänne. Ammu mut! Sä oot paskaan pois oikeesti noin kovaa sua muu. Do you do? Okei. Mut kun tota ei pystynyt tappamaan tätä jäpää tuolta. Tai en mä tiedä. Joten... Tai mä ainakaan pystynyt tappamaan sitä. Pitäisikö mun tuolla pyytää niinku... anteeksiltä niinku tuolla paikan päällä vai? Jumala, mistä tää veti sen saatana sori nytten? Tosta seiskasta. Pidän tää ääniks. Mä tehdään niin hemmetin vaikeeks. Mä en niinku käsitä, kun tota ei mun mielestä nyt pysty tappumaan. Niinku tota pelastamaan tosta niinku ihan. Pitäis mua kysymys mennä tuon vielä. Vielä. Onnistu se tollain sittenkin. No. Täällä nyt ei enempää täällä olla, niin pääsee varmaan pois täältä paikasta sitten. Se oli semmonen paikka, se yksi on vielä pelastamatta, mutta... Se nyt saa jäädä... jäädä pelastamatta, koska en mä sitä voi pelastaa, kun mä tiedän missä se on. Näitä salareita, toikin oli yksi ihmissalari, tosta en oo koskaan niinku kuullutkaan tosta salareista, tai no ei se mikään ihmeellisyys sinänsä ole, koska en oo näin... tarkkaan tutkinut oikeastaan näitä paikkoja edes. Mut tosiaankin se... Eikö hissiin piti mennä? En ihmettelin kyllähän. Täältä pääsee sitten sinne paikkaan. No, mulla se yksi jäi pelastamatta, mut... Oh well.
No tää yksi kivi. Jääk. Ammu se koira. Jaa. Oot sä hyvä ampumaan. Siellä testi. Et sä näe tänne. Sä pystyt ampua tänne. Homman. Exit, no return. Fuck. Sinne mä en sit mene, koska se on exit. Te menette hitaasti tänään. Ehkä se on hyvä vaan. Nimittäin kun tosta ei näytä pääsevän edes. Jaa. Kai mä otan vauhtia hyppään tästä nyt vaan. Eikö tää oli vaan sitä varten, että sä et on... Se pitää hemmettiä. Oliko tää vaan tätä varten? Et saa haettu jonku... Kif. Mulla on kyllä kiviä, et... Mulla niinku ongelma... Kauhean mitään suurta tässä, et voisin mä mennä silti kattomaan vielä kerran, et ei täällä mitään salareita. Voi vittu, kun tää on äkäänen! Oikeesti meinaa. Täällä täytyy tarkistaa, että ei ole mitään salareita, kun todennäköisesti ei ole, mutta mä luotan tähän peliin. No well, ei ole mitään salareita. Enkä mä ymmärrä ton paikan tarkoitus tässä, minkä takia. Mutta onko tästähän pääsee ihan hiipimälläkin, tai ainakin mun mielestä. Sitten menee tälleen. Hienoa. Paitsi jos se herää tästä. No, en tänne ainakin täällä mitään näkynyt. Hyvältä näytä. Täällä on... Ei taas näitä miinajuttuja. Mä oon niin kyllästynyt näihin. Mä muistan, kun mä tappelin niiden kanssa. Tai sen kanssa. Ei vittu! Hyppäsin sitten väärästä kohdasta. Näin mä. Tästä kun mun pitäis hypätä vai? Fuck. Fuck. Noniin, täältä saa miina. Kaaran. Brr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 r
Everybody dies. Siellä ei varmaan ollut mitään. Mä menen tänne vaan. Ja jännä paikka. Jännemmäks muuttuu. Siellä on ovi näemmä. Tää ei oo enää hauskaa. Onks tää joku pimeä paikka? Mitä siinä seisot? Et sä siinä voi seistä! Hetkone. I'm so dumb! Mä taisin tajuta, että joutuu.
on hyvä ukkeli huutaa, ups! Ja siinä vaiheessa kun kuolee. Jos tää nyt olisikin tässä noissa. No voo. Taisin nyt tajuta juuri, että miten tää menee. Tai kyllä mä sen, ei tässä mitään ihmeellistä on, mut. Sinä niitä yrität ottaa, yrität niinku valtaa ottaa sitä. Mä en niitä halua. Etkö ne? Ja hemmetin takia mä en tiedä tälleen. Vittu! Tää ei nyt tullu... Tää ei nyt menny sillä lailla, kun sen piti vähän... mokasin. Kävi pikku mokaa toisenkin kerran. Ehkä mä tästä jotenkin selviän. Tässä on ehkä rauhoittumaan ensiksi. No jäbä. Ja ne kuoli kaikki. En mä huomannutkaan. Hyvä. Mun ei tänne itse tarvi mennä, kun mä haluan vääntää tällä näistä vivuista. Kai. Näin. Palvelusta siinä ei tarvita, joten... kuole. Noniin. Ja siinä sitten se. Ihmehuone. Kuinka paljon näitä on? Ihan riittämiin näemmä. Jännemmäksi menee vaan. Tää täälläkin mahtaa olla. Fuck! Se oli niin lähellä! Ei toi mikään kauhean vaikea, mutta... ehkä tosta pääsee parhaiten, jos lähtee seuraamaan sitä heti. Se oli pelkästään tämmöstä yppimistä. Ei se sen kummallisempi ollut oikeastaan. Onks täällä salari? En tiedä onko salari, mutta jotain täällä on. Okei, se piti laittaa päälle ilmeisesti. En mä tiedä pitiikö, mutta laitoin päälle kuitenkin. Eikö siellä oikeesti ole mitään? Sammuuko se tästä, jos mä vedän uudestaan? Ei ilmeisesti sammu. En mä tiedä edes oliko tuo se, mikä meni päälle tuosta vivusta, mutta... kuitenkin väänsin siitä sitten, kun ei siitä haittaakaan ole. Tämä meneekin jännäksi. Hieno suora. Onkohan tällä joku tarkoituksensa? Beware of... tuskin tällä mitään tarkoitusta, mutta...
Joo, ne jäi siihen. No vivusta on kuitenkin väännetty jo niin, tämän en mä ollut vielä, koska mä en ollut alusta. Vivusta oli kuitenkin väännetty, niin silleen merkitystä sitten, mutta ilmeisesti sinne pitää mennä, joten ne kuuluu tiputtaa tuonne alas. Tuonne alas ei siis tarvitse ilmeisesti palata enää. Fuck! Minä hyvä olen, koska minä en tallentanut edes tätä peliä, voi jumalauta. Mä jos tallentaisin sit vaikka tähän. Ihan ok paikka, ei tarvitse kiivetä enää uudestaan ylös jos mukaan. Lähdetäänköhän sitten? Voi jumalauta. Mä en tiedä tarviiks tonne mennä, mutta odotetaan nyt, että toikin tippuu tänne. Tää on hienoa, kun ei tiedä yhtään. Ei yhtään tiedä kumpaan pitäis mennä ensiksi. Mikä tää nyt tämmönenkin paikka on? Täälläkään ei yksinkertaisesti oo mitään. Tuleeks mä tännekin ihan turhaan? Täällä ei näytä mitään oleva. Jos siellä joku salari jossain on, niin sitten on, ei täältä ainakaan näe mitään. Joo kattoo, ettei täällä mitään ovea. Täällä on mitään salaria. Tästä voisi vetää vielä kerran tälleen. Tälleen. Ei se ole mitään salaria. Fuck! Noita kiviä varmaan ehkä tarvittais, niitä vois kyllä silti ottaa tuolta. Mä en ruvella ottaa näin kaukaa, saatana. Mutta näistä kiviä vois silti ottaa ihan varmuuden vuoksi, koska tota... ei niitä tiedä vaikka niitä tarvittais tuolla. Pääsispä tästä vaan juoksemalla. Heitä ne kiven tonne. Okei. Vähän. Ei mitään. Jatkakaa matkaa vaan. Älkää antako minun häiritä. Noin. Räksyttää nyt. Siellä kuuluu vaan. Leuat käy. Mutta ei mitään sanottavaa. Mä menen tuonne alas. No enkä. No en mennä sinne oikeesti, menemme tänne. Vittu enkä mä. Paska! Vammanen. Noin. Oh well. Moro! Tonko olis mukaan nyt päästänyt noin tonne ennen kuin vääntää tosta vivustani. GG. Okei, tässä pitää sammuttaa noin kaikki vai? All right. Ei liene kauhean vaikea homma. No toi vähän näyttää vähän. Toi vähän pelottaa tää.
Niinpä niin. Ei tästä pääse hyvä. Jaa. Vittu! Mitä vittua? Ei se... En mä äsken kuollu siihen, mitä helvettiin. No joo. Eihän näin vanhalta peliltä voi odottaa täydellisyyttä. Well... Tää hankala tää kyllä on tästä. Nyt kun miettii, niin... Kunhan tossa joku... Mikähän tässä on? Kas nyt. Se tippuu tohon. Pitääks sen tosiaankin? Pitääks sen tosiaankin olla noin nopea? Pitää. No se olikin helppo loppujen lopuksi. Jahas. Nyt pitää pelastaa kaverikin on näemmä. Mihin se pitää viedä, niin... Tää menee jo ihan oudoksi. Kiva, kun tää kuvaa tärisee tällä mukavasti. No sinne menee. Koittaa nyt... Tuolta tarvitaan ainakin noita kiviä näemme. No tosta ei ainakaan pääse. Eli toisin sanoen... Täältä pitää mennä. Tuolta saa jotain lihaa tai jotain näemme. Voi vittu! Näinhän se piti mennäkin. Olis pitänyt tallentaa. En mä ajatellut tallentaa tommosessa. Helppo hommahan tämä on. Mitä kuvaa tärisee noin perkeleesti? Mitä nää nyt pois? Mä otan täältä tän mitä tästä saa, en mä tiedä mitä täältä tulee, mutta... Otan sieltä nytten... No niin, katoisko toi kiviä tosta pikkuhiljaa? No niin, katoo kyllä aikanaan sitten, jos katoaa. Niin. Jos katoaa. No mun toi kaveri pitää saada tuota kuitenkin nyt jotenkin mukaan. En tiedä pitääkö saada nyt. Vai koska, mutta... Nää on nyt ajoittamista. Too slow, fag! Ups. Etkö sinä vammainen osaa juosta? Tehdäänpäs tälleen. Yritetään sit näin. Tollain se onnistu. Ainakin tollain laakista. No kivi on tulla vieläkin, enkä mä saa tuolta...
Jos täällä on koiria. Ei, ei. Ei, ei, vittu. Voi vittu. Fuck my life. Kivi on vieläkin tuolla, voi saatana. Siihen tarvitaan 5. Oliko tuolla ylhäällä nyt yhtään? Mä luulen, että noin miinat olisi pitänyt räjäyttää jollain. Tosin. Jaa. Kappas vaan sinne, pitää mennä sinne ylös. Oh well. No, nyt mä saan kivetkin sit tuolta. Tai mitä sieltä nyt pitää ottaa. En ole varma. En ole ihan varma. Kivihän sieltä tulee. Yksi kivi. Are you serious? The fuck? Ei jumalauta, hyppäsi just siihen. Ajoituksen mestari. En sano näin. No. Miksi mä heitin ne kiven pois? Ne kivet pois, tästä saa vain yhden kiven. Ei oo kiva. No meillä pääsee täältäkin turvallisemmin vielä kaikille sen. Tosin ei ehkä niin nopeasti. Fuck. Tuota. Mä tässä mietin vaan, että mihin mun pitäis mennä seuraavaksi? No. Mä menen tonne alas nyt tässä välissä katsomaan, mitä siellä oli. Jos nyt tarvii viedä 5 näitä ukkeleita ja ei! Ei! Aha. Se on tumma hissi. Oh well. Tuota. Tää on aika jännä paikka sinänsä. Tältä pääsee takas ylös. Mä tallennan tähän ihan varmuuden vuoksi. Ehkä kuitenkaan tuonne ei vielä pidä mennä. Luulen minä. Ups. Ja tonnekaan ei pidä vielä mennä. Joten täytyy mennä tuonne siis. Tästä näin. Siitä tulee hissi ylös tuonne noin. Jaa. Well, well.
Täytyy mun niinku, mä mietin vaan, että miten mä pääsen pois. Ei saatana, mitä sä nyt teet? Lopeta nyt toi. Ylös siitä. Noin. Hyvä. Mietin vaan, että... Vähän jännä tää paikka tämmönen. Kauhea labyrintti. Voisin sanoa melkein. Eli toi kivi on varmaan tarkoitettu noihin miinoihin, mä vähän luulisin. En ole ihan varma, mutta... Ja sekin meni vittu... ohi. Älä sano, että täällä on joku helvetin umpikuja. Ei sentäs ollut. No kaverit pitää hakea tuolta. Koittakaa nyt tulla sitten tänne sieltä. Tänne tarvitaan noin kaikki. Mä en tiedä tosin yhtään, että... Sinne tarvitaan tän mukaan 5. Sano, onko sitä tosissaan? Ei. Oikeesti kun mun pitää mennä tonne hakeen uusi kivi, ton takia. Ja mä pääsen sen testaamaan. Ja pitääkö ne räjäyttää? Mä en nimittäin tiedä, että pitääkö. Kai. Älytöntä tää on, sanon minä. Mä en yhtään muista mihin. Tästähän ei päässyt alas vai? Joo, ei päässyt, eli niitä ei tonne ainakaan viedä. Tallennan tähän ja testailen näitä heittoja. Okei. Okay. Ei noin siis. Siis onks tossa oikeesti, tossa on joku seinä. Oi juma. Kokeillaan se nyt vielä uudestaan. No. Kelpaahan tuokin. Otetaan nyt tää oikeesti nopeasti, että onks täällä joku, joka voisi aiheuttaa kuolema. Tästä ei muuten pääse takaisin. Tuli vaan mieleen. Kek. Oh well. Siinä tapauksessa mun pitää noin kaverit viedä tuonne. Onneksi en tallentanut. Pitää viedä ne tuonne sitten. Siinä pyydetään 5, mutta... Usko, että sitä haittaa, jos mä vien sen 6, koska en mä... Voi jumalauta! Ei oo totta, hei! Nyt oikeesti. Siis... Mitä vit? Mm.
Ei jumalauta, tää on hankalaks tehty tää kohta oikeesti. Ihan, it's for real. Mä vedän tota vivua. Ei pitäis olla mitään ongelmaa. Noin. Olisiko tää paikka on vedetty? No sitten video loppuu siihen. Ja tota noin. Noi tyypit pitäis saada tuota mukaan. Ilman ettei ne tapaa itsensä. Pitääkö niitä juoksuttaa jotenkin ensiks, koska ne tuntuu tappavan itsensä. Mua pelottaa oikeesti. Juuri tän takia. Don't you worry, fuck. Jaa. No, enpä olis arvannut. Tehdäänpä se tälleen sitten. Tänne sieltä nyt vaihtatte. Lähdetään sitten. No niin! Mä sain tän satana supervoiman jutun. Mä en ymmärrä mihin mä tarvin tätä edes. Mä en tee sillä mitään tossa. Ainoa missä mä teen, niin on tuolla lopussa, mutta siihenkin voi käyttää tuo kiveä. Mitäs minä sanoin? Miltä status näyttää? Ei tää peli kyllä kauheasti lopussa vielä, kun mulla on pelastamatta vielä noin monta. Olisiko tää ollut viimeinen jo pikkuhiljaa? Jep, se olisi ollut varmaan aika viimeinen sitten. Tää on vähän tänne kolmiulotteisen pitää. Okei, okay. Joo. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitos kun katsoitte. Tämä video veli vähän pitkäksi, mutta se mitä? Pääsin eteenpäin. Kiitos kun katsoit ja morjesta.